Teidän kannattaa varautua siihen, että hoidot ei enää tuota toivottua tulosta. Mitä sieltä teet täällä? Tutkin rikosta. Minusta silloin ei ole hyvä olla nyt täällä. Mikä saisi sinut tekemään rikoksen? Tällainen asia varmasti on olemassa. Onko musta tehty luovutuspyyntö? Mun oli pakko jäädä Venäjälle. Mä en valinnut sitä. Et niin? Mun pitää vaan pelata paremmin kuin se. Ei se ole peli. Sille on. Lasse Maasalo matkii mun vanhoja tapauksia. Joskus sun pitää tehdä pahaa. Saadaksesi aikaa jotain hyvää?